Hei, mun nimi on Elina Koivisto. Mä työskentelen Intossa asiantuntijana sekä projektipäällikkönä kansainvälisessä Cities 2030-hankkeessa. Niin, miten mä autan yrityksiä Intossa? Se on tosi moninainen kenttä, että toki varmaan toi kansainvälisyyden edistäminen ja viennin lisääminen on lähellä sydäntä ja tärkeänä myös työpöydällä tällä hetkellä. Noista kansainvälisistä kumppanuuksista, mitä meillä on, niin niistä pyritään tuomaan hyviä käytäntöjä ja inspiraatiota sitten meidän yritysten käyttöön myös. Mistä mä oon erityisen hyvä? Ehkä varmaan sitten siinä kansainvälisyyden edistämisestä ja tavallaan julkisten rahojen käyttämisestä erityisesti yritysten tarpeisiin, näiden kumppanuuksien muodostamisessa sekä myös varmaan aika paljon tämmöisessä aluekehittämisen isossa kuvassa, miten se liittyy kansainvälisyyteen. Eniten innostaa tällä hetkellä kyllä tietenkin meidän oma porukka Intossa. Meillä on niin paljon meneillään kaikenlaista mielenkiintoista, että tekisi mieli olla kaikesta koko ajan mukana. Ja tuleva kesä ja tulevat live-tapaamiset.